Maduro on uusi kotimainen heräpohjainen terveysjuomavalmiste, jota on 20 vuoden ajan jo tuotettu Suomessa Saliniemen tilalla, jossa on käymismenetelmä hyvin erikoinen, joka antaa sille todella hyvän maun. Herahan sisältää luontaisesti paljon vitamiineja ja kivennäisaineita, maitohappoa, hiukan rasvoja sekä aminohappojen tryptofaania, joka on äärettömän hyvä työpari melatoniinin kanssa kehossa antaen hyvät yöunet. Heraahan on tutkittu Suomessa paljon, muun muassa Valion, Kajaanin yliopiston, Savonian ammattikorkeakoulun ja maataloustutkimuskeskuksen toimesta sekä tehty lukuisia käyttäjäkokemustutkimuksia. Herallahan on mielenkiintoinen historia jo antiikin Roomasta, kylpylähoitojen maailmasta, jossa sitä käytettiin sekä sisäisesti että ulkoisesti painon pudotuksen tukemiseen, heleän ihon saamiseen ja ravintona ihan sellaisenaan. Maduroa on helppo käyttää ihan sellaisenaan veden joukossa juomana, tai sitten esimerkkinä voidaan tehdä siitä sellainen smoothie, joka käy hyvin aamupalaksi, välipalaksi, palautusjuomaksi, palautuspirtelöksi. Tänne mikseriin olen ensiksi laittanut puolet mustikoista ja saman verran vettä. Ja lisätään tänne nyt sitten vielä 1 osa vadelmia ja meillä on nyt 2 osaa mustikkaa ja sitten laitetaan saman verran luonnonjukurttia ja makeutta hunajalla, mutta ei tarvitse paljon. Madurohan on itsessään hyvän makuinen juoma, josta saadaan se makeus ja neste tähän smoothieen. Eli lorautan sellaisen koko perheen annoksen yhdelle kerralle tarjoilua varten. Ja näin on 30 sekunnissa suurin piirtein valmiina hyvän makuinen ja terveellinen välipala, aamupala tai urheilijalle hyvä palautuspirtelö nautittavaksi.